Mukava, että olet siellä ruudun takana ja tervetuloa taas tänne Innovaatiostudiolle. Mä oon tänään saanut mun vieraaksi yrittäjyyden professori Pekka Töytärin. Tervetuloa. Kiitos. Tota, sä oot aloittanut alkusyksystä Epanet-professorina Vaasan yliopistossa ja tämä on tutkimuspainotteinen, tämä professuuri. Ja se on osa Seinäjoen yliopistokeskuksen ja Etelä-Pohjanmaan korkeakouluyhdistyksen Epanet-verkostoa. Niin Kertosiksi sä vielä vähän, että mistä, mistä tässä ePanet-verkostossa on kyse ja varsinkin, että minkälaista hyötyä siitä on tälle alueelle? No se, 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 Tämä ePanet-verkostohan kerää tota, aika, aika mittavan rahoituksen. Niin kuin, nyt mä en ihan muista sitä, että kuinka monta professuuria sillä rahalla ylläpidetään, mutta niitä on niin kuin yli kymmenen. Ja, jakautuu eri aloille sitten vähän elinkeinoelämää, että mulla nyt ekana tulee mieleen ehkä nämä elintarviketeollisuuden jutut ja puun ja alustukseen tällaisiin liittyen. Tämä mun professuuri on ollut ainakin jostain vuodesta 2002 osa sitä, sitä ohjelmaa ja, ja tietysti yrittäjyys nyt on varmaan just Etelä-Pohjanmaalla ehkä yksi niitä keskeisimpiä niin fokusalueita ja olla nyt sitten ehkä neljäs henkilö, joka sitä ryhtyy toteuttamaan. Ja meillä on sit kytköksiä tässä, tota, nämä professuurit ankkuroituu sit eri yliopistoihin, että mä itse tuun nyt sitten syyskuusta alkaen Vaasan yliopistosta ja, ja sitten mulla on paljon kollegoita niin Turusta, Tampereelta ja Helsingin yliopistosta. Tota, sitten meillä on kokoontumisia ja, ja erilaisia tutkimushankkeita niin tällä alueella. Mm, joo. Sä oot ollut uralla Monilla puolilla eri pöytä on ollut yritystoiminnassa mukana, sitten on ollut innovaatiotoiminnan edistäjän, nyt sitten tutkimuksessa ja korkeakoulu, Korkeakoulussa niin ja tuon innovaatiotoiminnan edistäjänä on ollut mukana Dimek innovaatioalustan S for Fleet ohjelmassa. Joo. Ja jos valotetaan vähän tätä Dimekin toimintaa, niin sen on sanottu olevan Euroopan yksi tehokkaimmista innovoijista josta on kummunut tosi paljon läpimurtoja erityisesti teollisuuden ää, alalle. Niin tota, minkä, minkä koet olevan niinku semmoisen hedelmällisen innovaatiotoiminnan salaisuus? No se, mm, mä mietin tuota, ä, aika pitkään, se, se, varmaan... Mulla itselläni oli tota, yhden, tai itse on useamman tämmöisen niin kuin valtavan ison kansallisen hankkeen kautta näkyvyys siihen, siihen innovaatiomekanismiin. Ja sitten mä olin tosiaan itse, itse yhden tämän S4 Fleet-hankkeen niin kuin vetäen. Ja siinä oli 23 yritystä, yhdeksän tutkimuslaitosta ja, ja, aika iso budjetti. Ja tota, nämä kaikki malli on, on se, että, et yrityksillä on toisaalta niin kuin tulevaisuuteen tähtääviä niin kuin kehityshankkeita ja, ja tota, sit ehkä enemmän tällaisia niin kuin, niin kuin ajassa liikkuvia ää, tota, tutkimus- ja muutostarpeita. Niin nyt nämä, mm. nämä tota, tämmöiset public-private partnership-tyyppiset hankkeet ehkä tähtää nyt siihen niin lähitulevaisuuteen ja ehkä vähän kauemmas. Sitten on, on erilaisia tämmöisiä niin tutkimusyhteistyökuvioita, jotka ehkä tarttuu sitten semmoisiin niin päivän polttaviin hankkeisiin. Ja, ja, tota, ja yksi vähän konkreettisempi esimerkki, niin siinä S4 Fleet-hankkeessa pyrittiin tunnistamaan uusia tämmöisiä digitaalisia palvelumahdollisuuksia perustuen siihen ikään kuin asennettuun tai olemassa olevaa verkostoa, ihmisiä ja laitteita, ja ne voi olla lentokoneita tai teollisia laitteita tai huoltoorganisaatioja Ja pyrittiin niin tunnistamaan, että miten tämän varaan voisi rakentaa sitten uutta liiketoimintaa. Ja, ja ehkä noissa kaikissa <coughs> leimallista on se, että kun yritysten ihmisten aika menee aika tehokkaasti niiden lyhyen tähtäimen tavoitteiden niin saavuttamiseen, niin, niin, niin siinä helposti, sitten ei oikeastaan niin synny kalenteriin ja ehkä ei ole oikein siinä keskustelussakaan niitä asioita, joissa sitten pyrittäisiin tunnistamaan, että mihin suuntaan tässä pitäisi mennä. Niin on tutkimushankkeet on aika hyviä siinä, että ne vähän pakottaa allokoimaan aikaa ja huomiota. Ja mm -hmm. sitten jos tutkijat ovat pääsääntöisesti tekemässä niitä asioita, joihin nyt tässä pyritään, niin se sitten synnyttää painetta niille yrityksillekin tehdä sitten oma roolinsa siinä. Ja, yeah. sitä kautta synnyttää vähän tilaa sille innovaatiotoiminnalle. Et ehkä se on se tärkeimpiä niistä mekanismeista. Ja, ja sitten tietysti ne aiheet, johon, johon keskitytään, niin niillä on tapana olla tietysti aika niin kuin dramaattisen tärkeitä. Vaikka nyt toi digitalisaation ja automaation autonomisuuden niin kuin eteneminen yhteiskunnassa, niin se nyt muokkaa kaikkea elämää tosi paljon. Ja on niin kuin kauhean mielenkiintoinen aihe tutkia. Mm. Joo. Mitä tota, niin täällä meidän alueella tehdään töitä sitten, niin ruoka-alan ja, ja teollisuuden parissa, niin minkälainen potentiaali sun mielestä piilee niin tällä alueella? Ja oot ollut itse, niin sanoit äsken, niin siellä teollisuuden Joo. puolella, niin mitä, mitä me voitaisiin näillä kärkialueilla saavuttaa? No, mä ehkä kykenen parhaiten kommentoimaan. Mä en, mä en ollut vielä niin kauhean pitkään mukanakaan mm. tässä, että mä tuntisin. Mä tunnen jonkin verran alueen yrityksiä. Mulla on ollut sitten jo aikaisemmassa elämässä yhteistyökuvioita. Ja, ja tota, mä luulen, että mun kannattaa käyttää omaa aikani just tähän teollisuuden digitalisaation ja sen niin edistämiseen, koska siihen mä nyt on varmaan koko koko tämän tota, tutkijaurani enempi vähempi käyttänyt niin siihen liittyvää problematiikkaa ja, ja tota, tämmöisen niin verkottuneen yhteistyön edistämiseen ja, ja tota, ja, ja uskon, että siinä on, siis, siinä on tosi paljon saavutettavaa. Ja, ja tota, se on yllättävän haastava aihe senkin takia, että meillä kaikilla on ehkä tapana vähän jumittua siihen niin kuin vanhaan ajatteluun mm -hmm. ja, ja tota, siihen tapaan, millä me ollaan asioita tehty. Ja, ja sit vähän siihen meidän äskeiseen kysymykseen liittyen, niin voi hyvin olla, että me ei sitten niin kauheasti seurata muutosta siinä ulkopuolella kuin kun tota, kun tämmöinen arkipäivän Hmm. haasteet ja kaiken sen, sen, ajan. Niin, tota, niin ajan, mä ajattelin tässä keskittyä. Hmm. No, millainen rooli innovaatiotoiminnan edistämisen kokonaisuudessa on sun mielestä julkisella ja toimijalla ja tutkimusorganisaatiolla? Eli tässä, mitä äsken puhuttiin, niin minkälaista roolia me voitaisiin toimijoina joo, ottaa. Joo, se, se on kyllä tosi tärkeää. Mä itse kokisin, että kun se tutkijayhteisö, josta mäkin nyt niin kuin tuun, niin siellä on tietysti valtavan paljon mielenkiintoa. Just kaikki, ehkä nyt viime aikoina on nyt ollut nämä AI-aiheet, nämä chat-gpt chat ja, ja kaikki muut, että, että, että tutkijat on varmaan aika, aika kärkkäitä tarttumaan niin sellaisiin aiheisiin, joiden uskotaan, ole, jossa uskotaan olevan paljon niin kuin muutospotentiaalia mm. yhteiskunnassa mm. laajalti ja sitten teollisuudessa. Ja, ja tota, Nämä yhteistyökuviot vievät sitten näitä ajatuksia niihin yrityksiin niin kuin verrattain tehokkaasti. Ja viittaan nyt siihen äsken käytyyn keskusteluun, että, että miten ne roolitukset sitten sopii näissä tutkimushankkeissa, mm. että miten ne tukee toisiaan. Niin, niin mä uskon, että sieltä se varmaan parhaiten, parhaiten löytyy. Ja, ja tota, joo. Mm, joo. No sitten tietysti kaverina on ne yritykset, niin minkälaista roolia sä haluaisit heidän, heidän ottavan niin, että saataisiin vahvistettua alueen kilpailukykyä? No täytyy olla varmaan oikeastaan ehkä avoin mieli ja halukkuutta tavallaan niin tunnistaa niitä mahdollisuuksia ja, ja, tota, ja, ehkä vähän siihen äsken sanottu viitat, että se, se, haaste on vähän se, että jos, jos me ollaan kovin tyytyväisiä siihen, siihen tota nykyiseen rooliimme ja siihen nykyiseen yhteistyöhön, ja vaikka ei tyytyväisiäkään, niin siitä irtautuminen on ihan niin kuin suunnattoman vaikeaa. Että me tehtiin joitain vuosia sitten aika iso tutkimushanke, semmoinen tutkimushanke just tämmöisen uuden niin kuin palveluliiketoiminnan äh, tota, lanseeraamiseen liittyen, että miten se eteni ja miten se otettiin vastaan, niin, niin tota, me sitä tunnistettiin tietysti kaikkien organisaatioiden sisäisiä kitkoja siinä, että miten nämä uudet ajatukset ylimalkaa, Tietysti tavallaan aika itsestään selvästi, että osataanko, että pystytäänkö me tekemään sitä, mitä me haluttaisiin tehdä. Ja siitäkin on ehkä vähän sitten, niin kuin ehkä vähän optimistisia ajatuksia organisaatiolla, mutta, mutta ehkä se kaikkein merkittävin este kuitenkin on tämmöiset vähän lukkiutuneet ajatusmallit ja, ja, tota, ja se, että kuinka me suhtaudutaan meidän yhteistyökumppaneihin ja millaista se on se niin kuin vaihdanta, neuvottelu ja, ja kaikki siihen liittyvät asiat, kuinka aktiivisesti me niin kuin vaihdetaan tietoa ja, ja näin, niin, niin näiden käytänteiden tulisi muuttua, mm -hmm. muuten se ei oikein onnistu. Joo, no vähän tuohon liittyen, niin kun tilastot kertoo, että kasvuhalukkuutta ei välttämättä yrityskentällä ole, niin mm -hmm. koetko että se luo haasteen sitten? omalta osaltaan tälle Joo. innovaatiotoiminnan edistämiselle. Totta kai, koska, koska tota, mulla on itselläkin taustaa, mä olin yhden, yhden tota, ikään kuin henkilö- tai perheomisteisen yrityksen hallituksessa aika pitkään, niin kyllä se huomaa, että se, se, tota, se riskinottohalu on, on, aika vähäinen, että et ei ainakaan haluta niin riskeerata, kun, kun ne on niin kuin, ikään kuin omia rahoja ja ne on tärkeitä asioita, niin, niin sitten mikään muutos, joka näyttäytyy vähän niin riskaabelina, niin sitä ei kovin mielellä ehkä lähdetä toteuttaa. tämä tilanne on koko ajatusmaailma hyvin erilainen sitten vaikka nyt sitten pääomasijoittajien rahoittamissa tai omistamissa yrityksissä, jossa ehkä se koko tavoiteasetanta mm. on niin kuin erilainen. Että Joo. E eikä mulla tuohon nyt ole mitään <laughs> patenttiratkaisua, mutta, tota, mm. mutta tota, ehkä, ehkä sitten Yksi yks on se, että me pystyttäisiin tavallaan tuomaan, mä mietin nyt tavallaan sitäkin työtä, mitä mä oon itse ollut tekemässä tämmöisten innovaatio-toimintamallien niin kehittämiseksi, niin, niin jos me sitten pystytään aika niin kuin selkeät askelmerkit antaa sille, että mitä tehtäisiin, niin ainakin mm. se osaltaan vähentää sitä riskiä ja sitten käyttää aikaa johonkin, johonkin hankkeeseen. Joo, joo, ja varmaan yksi salaisuus ehkä piilee siinä, että voitaisiin yhdessä sitten jakaa sitä. Ehdottomasti. Sitä riskinottoa, jo. että tehtäisiin yhdessä ja mentäisiin yhdessä eteenpäin. Joo, tota, Loppuun vielä semmoinen kysymys, kun kerroin tuossa aluksi, että tämä professuuri on tutkimuspainotteinen, niin mikä on tällä hetkellä semmoinen aihepiiri, mikä sua kiehtoo niin kuin yrittäjyyden ja innovaatioiden teemassa? Onko jotain sellaista, mitä just nyt tutkittamista haluaisit kertoa? Joo, no varmaan se, meillä on esimerkiksi yksi tämmöinen tämmöinen iso tota, Suomen Akatemian rahoittama tutkimushanke MIDAS, joka, joka, tota, joka tutkii siis tämän, tämän digitalisaation etenemistä yhteiskunnassa ja erityisesti sellaisessa asetelmassa, missä me kaikki ollaan ollaan tota, ikään kuin ihmisinä osa tämmöistä hienosti sanottuna sosioteknistä järjestelmää, jossa on erilaisia algoritmeja ja kenties robotteja ja, mm. ja muita. Ehkä nyt yksinkertainen esimerkki voi olla, kun miettii, että miten autojen, henkilöautojen niin kuin apujärjestelmät, niin miten ne on pikkuhiljaa hiipinyt sitten niin kuin tavallaan korvaamaan sitä itse tekemistä. Ja, ja useimmat niistä nyt mun mielestä toimii niin kuin aika hyvin, mutta, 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 mutta se ongelma on ehkä vähän, Taas se, että kun on, ihmisen päätöksen tekoa ja toimintaa ohjaa kaikki tämmöiset tietynlaiset omaksutut mallit, mitkä me omassa henkilöhistoriassa ollaan esimerkiksi havaittu toimiviksi. Eli kun me kohdataan jokin tilanne, niin me käyttäydytään ja se päätöksenteko menee niin kuin tietyllä tavalla. Ja, ja tämä voi olla vähän ristiriidassa, ristiriidassa sitten tämmöisten tota, vähän niin kuin mustavalkoisten digitaalisten järjestelmien kanssa, jotka tekee just niin kuin pitäisi, että ne ei aja autolla ylinopeutta tai tota, kaikki tämmöiset asiat, niin, niin, niin siinä saattaa tulla aika paljon kitkaa sitten näiden ihmisten ja näiden järjestelmien välisessä yhteistyössä. Ja tämä on mun mielestä hirmu kiinnostava mm. ä, aihe. Siitä on tietysti ihan rafalaviakin esimerkkejä, että mitä sitten voi käydä, jos ei se toimi, mutta ehkä niitä nyt jätetään sitten. Vaihelle. Joo, säästetään ne sitten yritysten kohtaamisiin, kun varmasti Joo. heitä tapaa täällä alueella, niin Kiitos kovasti keskustelusta. Kiitos. Ja toivottavasti nämä innovaatiostudiokeskustelut on ollut teillekin antoisia. Jatketaan niitä taas ensi vuonna.